Tässä on Pekka. Pekka on päässyt 16 vuoden kypsään ikään ja maailman mahdollisuuksineen vartoo tomeraa nuorta miestä. Pekan vanhemmat odottavat, että hän lähtee pian isänsä jalanjäljissä töihin rakennuksille. Pekka itse haluaisi jatkaa opiskeluja, päästä ehkä ihan arkkitehdiksi asti. Mutta Pekalla on mielessä muutakin. Pekan vanhemmat kyselevät jo morsiamen perään, mutta tytöt eivät häntä kiinnosta. Ihmisten moninaisuudesta ja seksuaalisuudesta ei juuri koulussa tai muuallakaan puhuttu. Eikä Pekka tohdi kertoa vanhemmilleen, että luokkatoveri Martti saa hänen sydämensä pamppailemaan. Pekka kulutti koulun penkkiä oppivelvollisuuden verran ja ylikin. Oli aika astua armeijan harmaisiin ja kasvaa pojasta mieheksi, niin kuin silloin ajateltiin. Silloin se tapahtui. Rakkaus. Pekka tapasi Einon, eikä hän enää halunnut teeskennellä olevansa joku muu. Kahden ihmisen kiintymys ja yhteys, rakkaus, tuntui tärkeältä, oikealta ja kauniilta, vaikka yleisen käsityksen mukaan heidän rakkautensa oli sairautta. Kaikki eivät heteronormista poikkeavaa seksuaalista suuntautumista ymmärrä tai hyväksy. Pelko siitä, miten muut suhtautuvat, pelko halveksunnasta ja jopa kaltoinkohtelusta pakottaa usein piilottamaan kahden saman sukupuolen edustajan parisuhteen vakan alle. Lukuisat mies- ja naisparit ovat kätkeneet rakkautensa ja samaa sukupuolta olevien suhteet ovat olleet julkisesti näkymättömiä. Mutta ne ovat silti olemassa. Ne ovat siitä huolimatta onnellisuuden ja mielekkään elämän perusta. Arki on arkea kaikille ja elämä rakennetaan oman työn ja sosiaalisten suhteiden varaan. Näin tekivät myös Pekka ja Eino. Työllä ansaittiin talo ja rehellisyydellä ja reiluudella ystävien piiri. Pekka, Eino ja heidän ystävänsä kantoivat kuitenkin kukin kortensa yhteiseen kekoon. Isinä ja äiteinä, velinä ja siskoina, naapureina, ystävinä ja työkavereina. Vuosikymmenet vierivät ohi lähes huomaamatta ja kokemusten myötä kertyy myös ikä. Työt on nyt tehty ja vastuu läheisistä ja yhteiskunnasta kannettu. On elämän ilta. Voimat vähenevät ja pian oman kodin pyörittäminen ei enää onnistu, vaikka tahtoa riittäisikin. Mutta mitä tapahtuu sitten, kun edessä on muutto palvelutaloon tai hoivakotiin? Pitääkö yhteinen elämä ja oma identiteetti piilottaa nyt, kun elämänkumppanin tuki ja läsnäolo ovat elintärkeitä? Onko Pekan ja Einon myötä- ja vastamäet kestänyt rakkaus alennettava jälleen näkymättömäksi?